Mä olen Panu Mäkelä, Lohjan luterilaisen seurakunnan pappi. Mahdollisuus muutokseen mediamissio toteutuu tänä syksynä, syys-lokakuussa, täällä Lohjalla. Tämä missio näkyy vahvasti lehdissä ilmoituksin ja muutoskertomuksin. Samoin myös Lohjan katukuvassa ja internetin ihmeellisessä maailmassa. Tämä mediamissio kutsuu ja haastaa meitä pohtimaan meidän omaa elämää. Pysähtymään sen äärellä, että mikä minun elämässä on kaikkein tärkeintä. Välillä on niin, että elämä ei ole mennyt ihan sillä tavalla, kuin on toivonut ja suunnitellut. On tullut mutkia matkaa. Kristillinen syvä ja keskeinen ajatus on se, että Jumala on lähellä meidän elämän jokaisessa hetkessä. Silloin kun me ollaan heikoilla, silloin kun ollaan vahvoilla, silloin kun on iloja, silloin kun on suruja. Tätä mediamissio on ollut rakentamassa ja toteuttamassa monta lohjalaista kristillistä seurakuntaa ja yhteisöä. Torilla kuuluu, torilla näkyy. Ihmisiä kohdataan ja on mahdollisuus jutella. Mission, eli tämän kuukauden aikana, on mahdollisuus soittaa myös missiopuhelimeen, jonka kautta löytyy henkilö, jonka kanssa voi aivan kahden kesken kasvotusten keskustella oman elämän keskeisistä kysymyksistä. Tämä mediamissio päättyy 22.10. Lohjan lukiolla päätöstapahtumaan, jossa on vieraana Jippu, lohjalaislähtöinen evankelista laulaja. Minä uskon siihen, että elämä on lahja ja siitä voi iloita ja nauttia. Muutos ei ole itse tarkoitus, vaan se, että saa elää elämäänsä vapaana ja rauhassa. Siihen voi joskus sisältyä se, että tulee Jumalan puhuttelemaksi, tulee Jumalaa lähelle, tai ennen kaikkea Jumala tulee sinua lähelle. Tästä kaikesta tämä mediamissio, mahdollisuus muutokseen, meitä muistuttaa ja siihen se meitä kutsuu. Tervehdys teille Lohjan alueen asukkaat. Nimeni on Raimo Peräkylä ja olen kovasti innostunut tästä missiotapahtumasta, joka täällä meidän alueella järjestetään. Tänä päivänä meillä suomalaisilla on monenlaisia ongelmia ja vaikeuksia. Ja tuntuu, että niiden kantamiseen ei riitä omat eikä oikein muidenkaan resurssit. Sen vuoksi haluaisinkin tuoda tähän meille jokaiselle jaettavaksi ainutlaatuisen mahdollisuuden. Se on ilosanoma, joka löytyy Raamatusta. Siellä kerrotaan, kuinka Jumala tulee meidän ihmisten avuksi, haluaa auttaa meitä ja olla meidän kanssamme joka päivä. Raamattu ei ole uskontokirja, vaan se on uskonkirja. Ja me päästään Jumalan yhteyteen, kun pyydetään häntä rukouksessa tulemaan sydämemme asumaan. Siitä meille alkaa uskon elämä, joka johtaa sitten jopa iankaikkisuuteen taivaaseen asti. Ja miksi itse halusin tulla tähän mission mukaan, on myös oma tarinani, joka on aika raskas omasta mielestäni ainakin ollut. Tästä jo jonkun aikaa sitten poltin itseni täysin työssä loppuun, niin fyysisesti kuin henkisesti. Ja olin todella raskaiden henkisten masennuksen ja fyysisen heikkouden vallassa. Ei oikein pystynyt nukkumaan eikä valvomaan vuoron perään. Kaikki rytmit oli aivan sekaisin. Ja niissä vaiheissa jo sen olisi tietänyt, että Jumala on ja välittää pienestä ihmisestä, niin varmasti olisin lopettanut itseni. Mutta sen kaiken keskellä kuitenkin oli syvä luottamus, että Jumala, sinä voit tämän vaikeankin asian kääntää hyödyksi ja minulle rikkaudeksi.
todellakaan en haluaisi niitä aikoja uudestaan takaisin, mutta en myöskään mistään hinnasta haluaisi luopua niistä, koska siellä vasta siellä syvien vaikeuksien keskellä alkoi ymmärtää, että kuinka itseriittoinen ja oma hyväinen ja itsekäs olin ollut. Ja siellä taivallinen isä vasta alkoi sitten näyttää minulle, että mitä se tarkoittaa, että Jeesus Kristus on kuollut minun syntieni tähden. Hän antoi aivan uuden näkökulman elämään sekä Jumalan rakkauteen, joka on niin ääretön ja haluaa auttaa meitä jokaista pientä ihmistä. Sen vuoksi en puhu tätä kovinkaan korkealta, vaan sinä, joka olet hankalissa elämän tilanteissa, niin tiedän sen, että Jumala haluaa kuulla sun rukoukset ja haluaa vastata niihin. Hän haluaa antaa sinulle täysin uuden mahdollisuuden, niin kuin myös itse koin silloin aikanani. Ja jotakin semmoista kovaa sydämestäni muuttui. Ja haluan ymmärtämään toisen ihmisen arvon aivan eri tavalla. Ei kaikki maailman aarteet ole mitään sinun verrattuna, kun Jumala sinua katselee. Sinä olet hänelle valtavan arvokas ja tärkeä. Ja sen vuoksi tämä missio, kun se antaa meille tietoa Raamatusta, siellä on monia hienoja kertomuksia ihmisistä, jotka on löytänyt mahdollisuuden. Tämä missiokirja tulee sinullekin myös kotiin. Niin katso sitä ja rukoile ja mieti, olisiko tässä kuitenkin sinulle jotain mahdollisuutta. Sillä itse olen nähnyt sen, kuinka Jumala on sitten jälkeenpäin johdattanut, näyttänyt selvästi, mihin tulisi mennä. Niin uskon myös, että se on sinulle myös mahdollisuus. Tule ja kokeile, mitä Jumalalla on sinulle annettu.